Se on Matt Fintech, morjes, ja tervetuloa peliperjantaihin. Tällä kertaa pelataan Hardware Rivals nimistä peliä PS4. Ja tää on vähän niin kuin henkinen seuraaja tai jatkoisa tai ihan mitä vaan semmoselle PS2-pelille kuin Hardware Online Arena. Mä en ikinä pelannut semmoista peliä siihen aikaan ja mä en itse asiassa pelannut ikinä koskaan mitään PS2:lla niin kuin online, joten mä kokeilin, mä vedin ton tutoriaalin tässä ja tää on semmonen online räiskintähomma niin kuin autoilla, tankeilla ja niin edelleen. Ja tää on nytten PS Plusassa niin sanottu ilmaispeli. Ja voidaan aina puhua, että onko PS Plus-pelit ilmaispelejä. Käytännössä ne ei oo, koska et sä saa niitä, jos sä maksat PS Plussaa, mutta jos sä maksat esimerkiksi PS Plussaa vain ja ainoastaan pelataksesi online PS4, niin sittenhän on periaatteessa bonus, mutta joo, ei enempää siitä, ketä se pystyy säätään hahmoa muutamasta eri vaihtoehdosta ja säätään skinejä ja niin edelleen. Pystyy unlockkaan peliä pelaamaan luonnollisesti. Ja se pystyy upgradeaan, quick draw, quick lock, faster payload delivery. Ottaa se. Mä en vaan tiedä, mitenkä toi niinku toimii. Miksi mä en ottaa sitä, vaan onks mulla joku pistemäärä, että mä pystyn pistää johonkin vai... No, niinku näkyy, niin mä oon pelannut yhden deathmatchin. Tai joku Team Deathmatchin, mikä se oli ihan jonkun nyyppäpelin. Kuolin 5 kertaa ja tapoin 2. Mua ei suinkaan tapettu 5 kertaa, vaan mä oon tekemään 2 itseriä ja me hävittiin se matsi sen takia, joten... Mutta mä en välitä tommosista kill death ratioista ja sun muista, ja varsinkin kun mä en oo mikään suuri online-pelaaja, joten... Niin, mun niin aivan sama, mä vaan haluan tsekata tän pelin ulos ja näyttää tän mun katsojille. Mä oon kohtalaisen uusi peli ja vois ottaa vaikka tommosen tankin tosta, kun mä pelasin tällä Wraith Buggyhuggerilla. Vaikka se on nopea verrattuna noihin tankkeihin, mutta tyyliin kuolin tosi helposti verrattuna niihin, jotka veti tällä tankilla, joten tää on nyt vaikka se siitä ja add-ons. Standard issue. Jaa, tossa näkyy available salvage points tossa alhaalla, niin ilmeisesti mä saan niillä jotain upgradeja tehtyä. Tossa ne maksaa 7500 vissiin toi. Joo. Kumminkin niin, että tommonen pieni niin kuin upgrade-väylä ja muuta tässä pelissä, mutta mennään pelaamaan sitä peliä ja odotetaan toi Rookies Only. Level 3 asti saa pelata Rookies Only matseja, niin käytetään se hyväksi ja mä nyt pelaan tässä pari matsia. Mä en ajatellut tehdä mitään kauhean pitkää tästä videosta, mutta... Alun perin mun piti pelata Grid Autosporttia tänä perjantaina, mutta mä ajattelin, että kun tää on nyt just brand spanking new peli, niin pelataan tätä ja mä siirrän sen Grid Autosportin ensi perjantaihin, koska se on ihan sama pelaaks mä sitä tänä perjantaina vai ensi perjantaina. Tai sitten mä pelaan sitä jossain välissä muuten. Tää peli perjantai suinkaan tarkoita sitä, että mä en välttämättä voisi tehdä mitään muita Let's Play-videoita välissä, mutta mä nyt yritän saada taas vähän muutakin tehtyä, joten... Ja mulla on muitakin projekteja ja muitakin velvollisuuksia, joten aina on jo yksinkertaista. No niin, elikkä... Onpas tää muuten hidas, kun tottu siihen. Hivenen parempi Field of View saisi olla, sen mä sanon heti kättelyssä, mutta... Mulla on konekiväärejä vai? Ei kun niitä tykki, niin onkin joo. Siinä oli siinä ihme autossa konekivääri, mä pelasin aikaisemmin. Haa! Kuole paska. Ohi meni. Sähän ei tarvitse tähdätä onneksi kuin vaakatasossa, että... Tarvitse tähdätä kun vaaka tasossa ja sitten taas se normisetti, elikkä
jos näyttää siltä, että tää peli nypyttää, niin se johtuu taas tässä mun kaappauskortista, että tää oli aivan täysin smooth, kun mä tässä pelasin mun TV:ltä ja sitä rataa. No ihan varma, onko tää 30 vai 60 FPS. Mun mielestä se tuntuu aika lailla siltä, että se on 60 FPS. Se oli niin smooth, että... Ja mä sanoin, että jos ei tän näköinen peli pyöri 60 FPS, niin sitten on kyllä pahasti jotain vielä. No saatan olla väärässäkin. Mun mielestä se vaan näytti ainakin siltä, että se voisi pyöriä 60 FPS. Kuolen nyt saa... No ei se sai mut saatana. Tos on aika vaikee niinku tähdätä sillain liikkeessä. No niin, voiks mä nyt rispaavanata? Olis kiva voittaa, saatana. Se on yksi syy, minkä takia mä en pelaa online-pelejä. Niin on se, että mä en tykkää hävitä. Tietysti jos olisi hyvä niissä, mutta... Pelaa Tieskaria vastaan sopivalla vaikeustasolla, niin voittaa aina. Mä vaan en oikeesti tykkää hävitä, sen takia mä yleensä online-pelejä pelaa. Koska nyt mä haluaisin, mä kattelin sitä, mä haluaisin päästä koittamaan Overwatchia. Se voi olla mielenkiintoinen peli, mutta... Tarvis tota... Päästä koittamaan se, koska mä en sitäkään niinku sokkona kyllä osta. Vitun mulkku sai mut taas. Vitun awesome shotgun, vittu mua rupee sitten niinku vittu ärsyttää. Vittu. Jepson, mä oon semmonen tyyppi, että mä hoin aika paljon vittua, kun mua rupee vituttaan pelissä, saatana. Että naapurikin kuuluu. Varmaan kuuluu monta kertaa, kun mä oon täällä ottanut selkään Tiaskarilta NRissä, että... saatana. Mä en oo niinku pelaaja hiljaisimmasta päästä, kun mä häviän vittu. Rockets. Niin missä ne saatanan kusikaiset nuo? Onkin me johdetaan. Missä ne kaikki nyt on? Siellä menee. Armoria. Joku ilmeisesti lukitti muhun jotain. Kato, mä sain ainakin jonkun. Saatana. Tää on oikeestaan... Tää voisi olla tosi hauska peli. Vähän niinku esimerkiksi joku Rocket League. Mulla tuli ensimmäisenä, kun mä näin tänne Rocket League mieleen, että... Tää voisi olla kans sellainen niinku oikeesti hauska peli, jos olisi niinku kavereita kenen kanssa pelata, mutta... En mä tiedä... Niinku sanottua, niin yksi syy, miksi mä en Rocket League eikä pelaa online, koska mä en tykkää hävitä. No niin, miten se nyt yhtäkkiä on 10-10? Niin, mä puhuin siitä, mikä se on se... Overwatchista. Mutta kun se on vaan siinä, että kun pelaan PC-alustalla, niin tarvitsis hommata 144 Hz monitori ja sitä rataa, että kun PC on heti alakynnessä, jos pelaat 60 FPS. Ne on tommosia pelejä. Ton hyvä puolihan on tietysti se, että peliä ei ole kauhean vaikea ajaa 144 freimiä sekunnissa. Tai yli 100 freimiä sekunnissa, jos pelaa 1080p, että... Saatana, yrittää keskittyä ampumiseen, mutta... Huonolta näyttää, tää on johdotaan tällä hetkellä. No niin, kiitos! Oi voi, mitäs tää nyt pääsee pystyyn? On se oma kiilas, mut saa kyllä kumoa. No mä tykkään tohon sellainen viehättävän näköinen silmään tää peli, ei siinä mitään. Sanotaan, että jos mä olisin... Pelaisin enemmän online näitä tämmösiä juttuja, niin...
tää voisi olla yksi mitä mä voisin pelatakin vähän. Tää toimi ohjaimella ihan hyvin. Kato! Jee! 3 minuuttia jäljellä. Olis kiva voittaa. Saatana! Light health. Niin. Ärsyttää vaan sekin siinä Overwatchissa, että ryökäleet tuo sen konsolille. Mä en oikein tykännyt siitä. Siinä on, mä tarvin vissiin olla pikkusen low HP näköjään. Siinä on taas toi vitun shotguni vittu. Nyt tota, ei mulla muuten oo sitä mitään vastaan, että pelit tulee myös konsolille, mikä alkaa PC:llä, mutta siinä on se ongelma, että konsoleitten ja nykypäivän PC-pelikoneiden tehoerot on niin huimat, että se on aina siltä peliltä mun mielestä jotain pois, jos sen täytyy toimia konsoleilla. Ne. Sen takia mä en tykkää siitä. Sama, mä tein joskus tossa joku aika sitten videon Elite Dangerousista, kun se tulee Xbox Oneille. Niin nyt se peli on sidottu, kahlittu Xbox Onein tehoihin. Mulla ei muuten ole mitään vastaan, mulla on itsellä pelikonsoleita ihan kuinka paljon. Ja itse asiassa mulla olisi Xbox Oneikin, jos mä löytäisin nyt yhden järkevän syyn ostaa se, mutta kun tuppaan kaikki pelit nyt tulee PClle, mitä sille on tulossa. Killer Instinct tulee PClle. Mä oon ihan varma, että ne julkistaa Forza-pelejä sille tota PClle jossain vaiheessa tässä. Tuon ei osu saatana. Ei osu, ne ei osu. Niin tota, jos kaikkia Xbox One-pelejä ei tulisi PClle, niin se on enemmän ostoarvoja, varsinkin kun mä en oo ikinä ollut kiinnostunut Halo-peleistä ja Gears of Warista, niin ne ei oikein tuo sitä ostoarvoa mulle siihen, mutta sitten Rare Replay, Forza Horizon 2 sekä Forza 6. Se on tietysti muutamia pelejä, mutta sen, jos sen konsolin saisi alle 200, niin sitten mä voisin ehkä. Mutta se hintalappu, se 300 hintalappukin on vähän paljon siitä, että muutaman pelin takia, joista suurin osa varmaan tulee PClle jossain vaiheessa, että kato, me voitettiin aika isolla marginaalilla. Wow. Noni. Semmonen Hardware Rivals nyt saatavilla PS Plusasta ilmasiksi. Ilmasiksi, joten kannattaa koittaa ehdottomasti, jos tämän tyyppinen juttu kiinnostaa. Kiinnostaa ja oot PS4 ja on PS Plussaa, niin ainakaan niin kuin yhtään syytä, että miksi ei kokeilisi. Vähän sama kuin Rocket Leaguein kanssa silloin kesällä. Jos olit PS Plus-tilaaja, niin ei ollut niin oikeastaan syytä olla koittaa. Mutta eikö mä tykkäsin Rocket Leagueista kyllä. En mä sitä sano. Mutta se oli vaan siinä, mikä tappoi sen pelin mulle, niin on se, että niin kuin mä videossa aikaisemminkin sanoin, niin mä en pelaa online-pelejä sen takia, kun mä en tykkää hävitä. Ja sitten tota, siinä pelissä ei oikein ollut kunnon yksinpeliä. Se yksinpeli suurimmalta, mitä siinä oli, oli niin sanottu praktissa mode, joten mulla se peli oli vähän sillain, että mä en tykkää pelata online sillain tommosia pelejä, missä todennäköisesti häviää, ellei siihen käytä koko elämäänsä se harjoitteluun. Ja tota, mulle on aikaa semmoseen. Ja tota, ei kun on yksin peliä, niin mutta se oli jonkin verran se oli hauska koittaa, kun se ilmaiseksi sai koittaa, niin tai ilmaiseksi, mutta se oli PS Plus-tilaaja, niin
New skin unlocked, select it from the vehicle setup, yes. This is the vehicle setup menu, choose the vehicle you wish to drive and a skin for your vehicle. New skins are unlocked as you level up. Thank you. Sain tämmösen. Joo, mutta. Eiköhän se ollut siinä. Aika lailla nyt sai siitä hyvän käsityksen, että mistä pelissä on kyse. Hardware Rivals PS4. Nyt saatavilla PS Plusasta ilmaiseksi. Joten koittamaan jos kiinnostaa. Seuraavaan kertaan. Mad Fintech out. Morjes.